Hei, valmistautukaa mukaan samalla kun mä kerron teille, että miten me päädyttiin rakentaa kosmetiikan arvostelusovellus nimeltä Cosmate. Mä itse tykkään kokeilla kaikkia erilaisia kosmetiikkatuotteita, mutta tosi usein ennen kuin mä lähden ostamaan mitään, niin mä ehkä googlaan tai sitten kyselen kavereilta, että mikä tuote voisi olla hyvä. No pari vuotta sitten mulla oli sellainen tilanne, että mä etin uutta kasvorasvaa, ja mä huomasin, että mä käytin aika paljon aikaa siihen, että mä just googlailin kaikkea tuotearvosteluita ja katselin kaikkea vaikuttajavideoita, koska mä haluaisin löytää semmoisen tuotteen, minkä muut on jo kokenut hyväksi. Tuon prosessin aikana mulle tuli mieleen, että olisipa siistiä, jos olisi yksi alusta, mistä löytäisi rehellisiä tuotearvosteluita kosmetiikkatuotteista. Et vähän saman tyyliinkin, jos etsii vaikka leffa-arvosteluita tai sarja-arvosteluita, niin voi kääntyä IMDb:n puoleen. Tai sitten jos etsii ravintola-arvosteluita, niin sitten voi kääntyä TripAdvisorin puoleen. Tämä ideahan muhi mun puhelimen muistiossa pari vuotta, kunnes sitten viime vuonna mä kerroin tästä ideasta mun ystävälle, ja se innostui myöskin tästä. Ja siis sen jälkeen kirjaimellisesti silmänräpäyksessä meillä oli yhtäkkiä kokonainen tiimi kasassa. Ja me oikeasti alettiin sitten rakentaa tätä itse. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon siis edelleen niin mindblown siitä, että tämä oikeasti tapahtui. Että niin kun, joo, todella jännittävää. Meillä on tällä hetkellä 200 käyttäjää. Meillä on tosi paljon jo tuotteita lisätty eri tuotekategorioissa ja eri brändeiltä. Ja sen lisäksi kiitos meidän ihanien käyttäjien, me ollaan saatu jo tosi paljon kaikkia tuotearvosteluita eri noihin tuotekategorioihin tai eri tuotteisiin. Mutta sen lisäksi olisi ihana saada teidät mukaan sinne ja kuulla teidän mielipiteitä kaikista eri tuotteista. Ja erityisesti siitä, että mitä tuotteita te suosittelette ja mitä tuotteita ette välttämättä suosittele muille. Cosmate löytyy App Storesta ja Google Play-kaupasta ja se on täysin ilmainen käyttö, eli ei maksa mitään sovelluksen lataaminen tai sovelluksen rekisteröityminen. Joten käykää lataamassa sovellus, arvostelkaa tuotteita, mitä te olette testannut ja kommentoikaa alle, mitä te olette mieltä Cosmateista.